tervehdys. Paha Oinasvaara. Paikka miehille, jotka kulkee omia polkuja. Ei tullut minkäännäköistä reittiä tähän. Ei löydetty alkua. Mutta nyt löydettiin itse asiassa justiinsa polku. Just tultiin polulle, mutta me mennään ihan omia polkuja. Pahalla Oinasvaaralla on todennäköisesti ollut desanttien tukikohta. Katsotaan löydetäänkö vai eksytäänkö. Joo, nyt on kyllä ollut tarpomista tällä kertaa, mutta jotenkin näyttää siltä, että olisiko vai eikö olisi, vai onko väärä paikka. Jotakin täällä olisi. On täällä hyvät maisemat. Sitten se mikä on outoa, niin kello on vähän yli 5. Ja pimeys on suunnilleen sellaista, kun kello olisi jotakin 8 tai jotakin. Mutta ei näissä maisemissa valittamista. Tämä on vaan jännää tämä maasto, kun siellä missä ei ole julmetun liukasta kallio, niin siellä on sitten suota. Niin kuin esimerkiksi tässä. Tämä on ihan heti. Nyt pitäisi vaan löytää uhro täältä. Olisiko se tuolla korkeammalla kohdalla? Ei näissä maisemissa sinällään valittamista. Joo, eli on löytynyt tämmöiseltä Paha Oinasvaaran railosta, halkeamasta, uurosta hirsirakenteiden jäänteitä sotien jälkeen. Siitä on sitten päätelty, että kun ei kerta ollut kotimaisia eikä tiettävästi ollut metsäkartilaisiakaan, niin pakko olla tuota desanttien operaatiopiste tai operointipiste. Paha Oinasvaara meinaa pitää salaisuutensa, mutta mulla on jotenkin semmoinen kutina tuossa uurossa. Nyt muuten löytyi polkukki. Kyllähän tää sellainen paikka on, että jos luottaa pelkkään Google Mapsiin, niin ei tänne kannata tulla. Katsotaan ensin tästä ympäriltä ennen kuin tehdään muuta. Siellähän se olisi. Nuotiopaikkaa ja uskaltako katoa yli kävellä? En uskalla. Eli uros jatkuu tuolla toisella puolella. Siis tänään piti olla lämmin ja aurinkoinen päivä. Niin täällä on suorastaan niin kuin mörköpimmeitä. Kello on 6:30. Siitä on maanjäristys vähän nipistänyt. Palan pohja. Aivan valtavan syvällä tuolla. Uuroshalkeama.
Siinä on saattanut jääkauden jälkeen muutama litra vettäkin virrata tänne läpi. Ja siellä se sitten aukeaa ja jatkuu ihan niin kuin normaali kuusikkona. Ja puut on kyllä hieno. On kyllä valtava tuo uros. Se en ollut minä, mutta jonkun jalka on nimittäin käynyt aika reunassa. En tiedä kuinka pitkälle pitäisi kiertää tuonne, että pääsisi tuonne uurokseen sisälle. Pääsisikö tuolta toista puolta? Onhan siinä ollut piilopirttiä kerrakseen. Tämähän ei ole siis se aito ja oikea, vaan tää on tuota... Lukeekohan se sitten jossakin tuolla sisällä? Olikohan herrat aliupseerit, kun on joskus sen värkännyt siihen samaan paikkaan samanlaisena kuin se on oletettu olevan. Mutta nyt kyllä tarvii hetki huilahtaa ja ottaa ryyppy tähän kohtaan ennen kuin mennään tuonne sisälle. No niin, lähdetään käymään korsussa. Palosankko 204. No niin. Upsi deisi. Vaihdetaan vähän valomoodia toiste päin. Saa tuon yleisvalo tänne sama. Tää tuntuu tää lattia, että tää vähän notkuu. Kamina on. VR. Se on sit tuota niinku... Pöytää on. Kelonaulakkoa on. Kynttelit löytyy. Muutama klapi on, mutta on tuo piipun juuresta tullut tänä vuonna vettä niin paljon, että saattaa olla, että hetken joutuu tuota kaminaa lämmittelemään ennen kuin se lähtee tulille. Mutta kyllähän tänne sakkia mahtuu. Vähän vaan tää lattia tuntuu siltä, että tuossa niin kuin varmaan tuolla... Tuolla päässä rakennusta niin on tuota jonkun verran tyhjää tuolla alla. Mutta voisin jotenkin lotonnut, täältä olisi löytynyt jonkun näköinen merkintä tai kirjoitus, että kuka se oli, milloin teki ja miksi teki tämä uusiksi. On talon porukkaa todennäköisesti. Muskapurki. Se pitää olla. Taas niinku heräppä kamera tarkentamaan. En tarkenna. Ei ku. Kamera haluu tänne ottaa vaan sumusia kuvia. Niin, lähtiäs. Tällä vitsoja riittää. Mutta tällainen paikka tällä kertaa löydettiin. Katsotaan vielä, löytyykö tuolta pihalta jotakin, mutta tältä erää me teemme laittaa pausille tänne vehjäksi. Miten? Ei täällä lue muuta kuin tuo 204. Mutta tällainen korsu.
Könnyisinpä kuitenkin tänne Uhron pohjalle asti. Mistäs tänne pääsee, kun täältä tulee vähän suota. Kivasti lirisee purot täällä. Molemmilla puolilla tippuu vettä. Kengät meinaa jää maakin. Tämän pitemmälle en lähde kiipeämään kameroiden kanssa. Siinä on semmoinen pieni luontainen este. Tuolla on siis se korsu tuossa nyppylällä. Tai sen takaseinä. Ai kun jää kengät kiinni maahan. Tullaan tässä Uhrosta kerrakseen. Sieltä on muuten niin, ei niin hirveän pitkä aika sitten on tipahtanut lohkare alas. Ai kun on mukava. Kengät tarttuu kiinni maahan ja ihan läpimään. Ei paljon auttanut vaelluskenkä tällä reissulla, kun oli niin kuiva ja aurinkoinen päivä. No, sitten se muuttuu tämmönen. Soinen kuusimaisema. Jos tästä lähtisi nyt temuamaan tuonne ylöspäin. Näyttäisi tuolta reunalta vaikka jostakin kohtaa vielä. Mutta kyllä jos tämä illan pimeneminen jatkaa samaa vauhtia, niin 7:30 on häkki pimeä. Jännästi, että tuo toinen puoli on hirmu paljon korkeammalla. Vaikka periaatteessa hetkinen. Kuuluuko tuo kulmaus? Tai onko kuulunut joskus tuohon kulmaukseen? Tää on niinku sen lisäksi, että tää on revennyt irti ja vaeltanut vähän matkaa, niin se on siirtynyt vähän niin kuin kaikissa isuunnissa. On kyllä niin houkuttelevan näköinen tuo reuna, että ei oikein uskalla mennä. Eli tuolla Uhroksessa, kun kävin sisällä, niin tuossa kohdalla kävin kääntymässä. Sitten tämä jatkuu vielä ihan jonkin matkaa ennen kuin sitten tuo korsun takaseinä, joka ei tähän kohtaan näy, kun siinä on kuusi edessä.
No tää on niinku tuolta uuro on revennyt niinku tuolta alapäästä ihan eri tavalla kuin täältä Korsun luonta. Täällähän ei ole kovin kummonen tää halkeama. Mutta veikkaan, että tuo kulma, mikä on tuossa, niin sen vastakappale on joskus 70 000 vuotta sitten ollut tuolla. Tämä on siinä jonkunmoinen nytkäys tapahtunut. Ja siinä on sitten se Korsun takaisin. Tämä on muuten erikoinen tämä paikka muutenkin kuin tuota periaatteessa kallio. Nyt jos kalliossa on vähäkään jonkunnäköistä koloa tai kuoppaa, niin siinä on suo. Niin kuin tuossakin on suota. Nyt koitetaan löytää polku ja sitten lähdetään polkua pitkin takaisinpäin. Jos päästäisiin vähemmän kuivin jaloja. Pienemmällä vaivalla perille takaisin. Paluumatka tehdään tätä ilmeisen selkeästi merkattua polkua pitkin. Siis jota ei ole merkattu, tässä nyt vaan on polku. Kaikkein eniten tässä jänskättää se, että mistä tämä alkaa. Kun tämä piti olla selkeästi alusta merkattu. Ja jonkunnäköiselle tielle laskeutuu. Tai ajoväylälle. Katsotaan, mitä löytyy toisesta päästä. No niin, ajo-ohjeet tänne paikalle on niinkin selvät, että kun ajetaan kohti tuota ampuma-aluetta, niin sitten käännetään sitä jollekin mehtäautotielle ja sitten ajetaan sitä pitkin, niin tulee merkattu liittymä, josta pääsee polulle. En tiedä, millä tämä on merkattu. Sieltä tullaan. Sitten tulee tämmöinen merkattu liittymä, josta lähtee polku eteenpäin. Ja sitten tuo jatkuu tuonne 100 metriä eteenpäin ja siellä on kääntöpaikka. Semmoinen silmukka. Mutta se merkintä. En tiedä. Hyvin on merkattu. Mutta löydettiinpä kuitenkin. Tehtiin nimittäin semmoinen homma, että mentiin tuolta suoraan. Olisi pitänyt olla 350 metriä, mutta suo siellä on vastassa. Eikä yhtäkään näistä polkua löydy tuolta maan mittauslaitoksen kartoista. Sentään näitä teitä on merkattu katkoviivoilla. Mutta reissu on tehty, paikka on löytynyt. Meni ehkä tunti enemmän aikaa kuin mitä oli ajateltu, mutta ei se mitään. Kello on 7. Täällä on melkein säkkipimmeitä. Käydään nukkumaan. No niin, tässä oli tämänkertainen video. Jos tykkäsit, painele peukkua, se löytyy tuolta päin. Mikäli kirposi jonkunnäköisiä ajatuksia, keskustelua, kommentteja. Ja sitten jos teillä on vinkkejä tai toiveita, missä voisin lähteä käymään, otan vastaan, niitäkin voi laittaa sinne kommenttipalkkiin. Ja sitten jos olet uusi tällä kanavalla, laita ihmeessä kanavaa tilaukseen, se tilausnappi on tuolla suunnalla. Ja sitten taas kohti uusia seikkailuja. Se on moro!